Reiner Vapainen täällä. Täällä ruudun toisella puolella, kuten saatoit jo arvatakin. Okei. Tehdään tämmönen lyhyt, ytimekäs hehkutusvideo yhdestä tuotteesta. Ja te, ketkä olette seuranneet minua, niin te tiedätte. Mä en puhu paskaa näistä asioista. Mulle ei kukaan työnnä sanoja suuhun, kukaan ei käsikirjoita mun juttuja, kukaan ei käske, että tee tämmösiä juttuja. Esimerkiksi lisäravinesponsori PPS-sopin kanssa ollaan tehty hyvin selkeä sopimus, että mä mainostan silloin, kun musta siltä tuntuu, ja jos mä pystyn seisomaan tuotteen takana. Joten, tämän teen ihan täysin omasta aloitteesta. Ja sen takia, koska nyt on löytynyt semmonen tuote, joka oikeasti toimii. Tälle ei tarvii paskoja myyntipuheita keksiä, koska tää tuote myy itse itsensä, kun sitä kerran kokeilee. Okei, kyse on treeniboosterista. Aika mustan näköinen pönttö. Okei, siis tää on niin uusi tuote, että kun mä tilasin viimeksi lisäromin satsin, niin PPS-sopilla ei ollut mitään tarrojakaan näihin. Eli ihan musta purkki, mutta kyse on PPS Nutritionin A1 treeniboosterista. Kuva tässä näin. Pitäis olla. Tai mä ainakin yritän muokata sen tähän. Jonnekin tänne. Hyvä. Kyse siis A1 pre-workout tuotteesta. Ja mä eilen kokeilin sitä. Ja mun kaverina oli Testo Timo myös kokeilemassa, joten tää ei perustu pelkästään mun mielipiteeseen, vaan tää perustui myös Testo Timon kommentteihin asiasta. Ja täytyy sanoa, että tässä on takuu varmasti markkinoiden ärhäkin treeniboosteri. Sanotaanko aikaisemmat treeniboosterit, mitä tässä on käyttänyt, ihan tuolta PPS-sopiltakin tilattuna, niin sanotaanko... Niissä on monesti ollut silleen, että oikein pitää niinku silleen funtsimalla funtsi, että toimiiko tää, tai miettiä, että no onko mä nyt pirteempi, kun mä otin tän. Niin monesti boosterissa on vähän semmonen, että et sä huomaa mitään semmoista nyt niinku potkaisee. Että se on vähän semmoista, ainakin itellä ollut, pitää vähän niinku, no onko mun olo mitenkään erilainen. Ja tosi vaikea välillä ollut huomata sitä eroa. Mutta tää A1-setti oli... todella kipeä. Mä tän kanssa otin silleen, että no, heitetään nyt pari skuuppia, kokeillaan nyt, kun ne tämmösen mulle lähetti. Niin siinä joku 20-30 minuuttia oottelin Timoa siihen salille ja sit mentiin yläkertaan juoksumatolleen. Sit mä vaan huomasin, että nyt rupee fiilis muuttumaan ja tuli semmonen putkinäkö. Mä huomasin, että mä saatan tuijottaa yhteen pisteeseen. Mun päässä rupesi tuntumaan vähän jotenkin hassulta, mutta silleen niin kuin hyvällä tavalla. Semmonen, en mä tiedä, sitä on hito hankala selittää, mutta semmonen niin kuin, tulee tämmönen fiilis, että nyt musiikki kovemmalle ja nyt mennään. Ja oli ihan törkeä hyvä treeni. Pistettiin luurit korville ja annettiin mennä vaan. Ja sit Timo se otti vähän myöhemmin, se otti ehkä puoli tuntia myöhemmin kuin minä sen, mutta se sanoi joku 15 minuutin jälkeen, että nyt lähtee. Ja se oli... silleen todella yllättävä juttu, koska mä en odottanut mitään. Mä ajattelin, että tää on sitä samaa kuin kaikki muutkin. Hörppäänpäs. Mutta se oikeesti, sitä ei tarvinnut miettiä, toimiiko se vaan eikö, koska se oikeesti potkas. Ja se oli niin erilainen fiilis tuli kuin normaalisti. Ja aluksi tuli jopa vähän silleen, että onko tää vähän huonoa. Jotenkin tuli ehkä snadisti niin kuin huono olo, mutta se kääntyi aika nopeasti. Vaan tulee semmonen yliinnokas ADHD-olo, että nyt pitää tehdä. Ja se treenaaminen kiinnostaa ihan mielettömästi. Ja se on jännä, mutta ei pitää kokeilla. Toi oli tosi hämmentävää ainetta. Ja kaikki muistaa varmaan treeniboosterit, missä oli DMAA-ainesosa, joka kiellettiin muutamia vuosia sitten. Nykyään DMAA luokitellaan muuntohuumeeksi. Eli kyseessä oli ihan kovan luokan aine. Joskus jokunen aika sitten niin vedettiin ihan puhdasta DMAA:ta ja semmoset aika niinku tosi isot satsit, niin se ei kyllä huomasi, mä en yhtään ihmettele, minkä takia se on laitonta, koska se potkii aivan pirusti. Eli tässä boosterissa on DMAA:n kaltaista joku sukulaisainesosa DMHA.
Mutta voisin väittää, että teho on vähintäänkin sama. Mutta tässä on hyvä se, koska DMA:ssa oli se, että se nousi hiton korkeasti, meininki nousi, mutta sitten kun se vaikutus loppui, niin sitten tultiin kolinalla alas. Niin tässä DMHA:ssa, niin mä en huomannut mitään tollaista hirveätä krässiä. Ehkä semmonen ihan aavistuksen, mutta ei mitään semmoista, että vetäisi ihan veteläksi treenin jälkeen. Mä vedin 2 kuuppia suoraan, koska mä en uskonut, että tää toimii. Niin yksi, annos on 1 kuuppi, mutta mä otin 2 kuuppia ja se oli vähän liikaa, pakko myöntää, se oli vähän liikaa, koska se tosissaan välillä oli jopa hieman sekaava olo, koska oli niin energinen olo, että tuntui, että ei oikein saa kohdistettua sitä energiaa kaikkeen. Tai ei saa sitä ulos sitä energiaa, miten paljon sitä on sisällä. Niin mä luulen, että no kokeilkaa ensimmäinen satsi, 2 kuuppia, niin te huomaatte oikeasti, miten tää pärisee. Sitten jos on liikaa, niin vähentäkää yhtä. Mieluummin aina överit kuin vajaarit. Mutta tää on oikeasti, tää on hemmetin hyvä. Mutta niitä sivuvaikutuksia. Toisen suuntaan kun kumartaa, niin toisen pyllistä. Eli yleensä aina jotain, niin sanotaanko, että treenin jälkeen mulla oli vähän outo olo. Mä menin autoon ja musta jotenkin tuntui vähän päässä semmonen ihme paine ja silmät tuntui ihan tosi oudolta. Musta tuntui, että onko turvallista lähteä ajamaan. Toinen sivuvaikutus. Tää on vähän härski, mutta sanon siitä huolimatta. DMAA:ssa oli sama. Eli, ja Piri, sehän on joku kanssa DMAA-sukulainen. Niin narkit tietää pirikikkeli-termi. Eli vetäytyy aika tehokkaasti sisäänpäin, niin tässä tuli pikkasen samanlaisia oireita. Timo pisti mulle treenin jälkeen ja sanoi, että onko katkarapu. Sitten mä katson, kyllä muuten on. Eli mä en tiedä mistä se johtuu, mutta siinä kävi silleesti. No ei se nyt sinänsä mitään haittaa, mutta se oli muutaman tunnin kyllä oli vehje, kun ihan täysin eloton. Ja sitten mä en saanut viime yönä nukuttu. Me tehtiin tää treeni illalla. Niin. Mä nukuin viime yönä ehkä tunnin. Mä pyörin ja hikoilin ja mä luulen, että se 2 kuuppia oli mulle liikaa. Mä en pysty sanomaan, oliko se kaikki johtu tosta noin. Mulla tosi paljon ajatuksiakin pyöri yöllä mielessä. Mutta mä luulen, että osasyy oli toi, että kroppa jäi aivan hemmetinmoisille kierroksille. Ja siihen nähden ehkä se 2 kuuppi oli liikaa, mutta kokeilkaa sen verran, niin tiedätte, kuinka toi potkaisee. Ketkä mut tuntee, on kattonut videoita, tietää, että mä en puhu paskaa, mä pystyn oikeesti puhumaan tämän puolesta. Kannattaako treeniboosterita käyttää jatkuvasti? Ei. Treeniboosterit on sitä varten, kun on se päivä, kun sinne salille ei oikeesti jaksaisi mennä. On ihan poikki, niin tommonen pönttö kannattaa olla kaapin perällä. Kipata shakeria, heittää alas, jos se tuo sen potkun, että sä saat tehtyä hyvän treenin, huonon treenin sijasta. Ehdottomasti, jos käytätte jatkuvasti, niin voin olla aika varma, että vaikutus tulee tai teho tulee pienentymään tai sitten joutuu koko ajan isontamaan annosta. Joten pistäkää jonne tilaukseen, jos haluatte oikeesti tehokkaan, hyvän treeniboosterin. A1 on vastaus. Mä ajattelin, että mä ehkä jalkatreeneissä rupeen käyttämään muissa treeneissä en käytä. Jos sitä rupeen jatkuvasti käyttämään, se teho tosissaan laskee. Pikkasen saattaa tulla katkarapuefektiä miehille ja naisista, en tiedä mitä tapahtuu. Jos illalla käytätte, yöunet voi kärsiä joillakin. Timo sanoo, että sillä ei kärsinyt, mulla kärsi. Sitä on vähän paha sanoa, no yksilöllisiä juttuja. Ja ehkä aavistuksen tuli jopa semmonen friikki outo olo treenin jälkeen. Mutta kokeilkaa, niin tiedätte. Tässä on, mä voin sanoa, PPS-sopin paras tuote tähän mennessä, tai voisi sanoa semmoinen toimivin yksittäinen tuote, A1. Tää ei ollut mitään maksettua mainosta, vaan tää oli hyvää hyvyyttä, niin halusin seuraajilleni ilmoittaa, että nyt on boosteri tarjolla, joka oikeasti toimii. Kiitoksia, kun jaksoitte katsoa videon, ja ensi kertaan.